Katsokaapas, kun on hieno taivas tuolla. On tämmönen sinisen hämärän aika alkaa tulla jo, kuten näkyy kuvasta, mutta siis aurinko on laskenut. Mutta taivas on nätti vieläkin. Se on hienon monivärinen. Aina välillä siellä on tommosia hauskoja sävyjä. Satuin vaan huomaamaan, kun tuossa yritin laahustaa tuonne taloon sisälle, mutta oli pakko sitten poiketa sen verran tähän, että saan kuvan tuosta. Se on niin kaunista. Sais vaan lähemmäksi, mutta kun tämmöisellä kännykkäkameralla ei paljon lähemmäksi sitä oteta, se on nyt ihan täysin tapissa se koko homma. Siellä menee varmaan hiihtolomaliikennettä, ei vaan ei mene kyllä. Ihan etelässähän hiihtolomat loppu ja täällähän ne nyt sitten alkovat, että tuskinpa tuo nyt sitä on. Ihan normaalia sunnuntailiikennettä ja aika harvakseltaan loppupeleissä tässä kohtaa meneekin. Pilvet lipuu tiehensä. Päivä on päättynyt. Sunnuntaipäivä on ohitse. Arki alkaa. Viikko alkaa taas. Uusilla kujeilla ja uusilla tuulilla, mutta meille siinä ei ole mitään uutta, koska tämä viikko tulee olla aivan samanlainen viikko kuin kaikki muutkin viikot. Oli sitten mitä hiihtolomaa tahansa tai ei. Se ei siitä muutu yhtään miksikään. Samaa paskan jauhan taas on joka tapauksessa. Tulee hienoja kuvioita, mutta nyt jatketaan matkaa ja jatketaan harjoituksia. Näin. Värit alkaa häipyä, joten me lopetamme tähän paikkaan.